Hei hei, tervetuloa Sauli Saki-kanavalle. Tänään näytän eilisestä Sakin suomestaruuskilpailusta ottelusta. Mä otin kyllä Saki-kerro vastaan Salon Saki-kerro pelit. Ja jos katsottiin sitä kisaa, että kun siellä nyt noin 5 minuuttia ennen tiedetään peliparit, niin peliparit olivat seuraavanlaiset. Elikkä mä otin kyllä ykköspöydällä Barttas Heberla. Ja kakkosella Toivo Kenenen, kolmosella Jussi Tella, nelosella Henri Lahdelma, viitosella Mika Kivistö, kutosella Anastasia Nazarova, seiskalla Sauli Tiitta eli minä, ja sitten Janne Salimäki kasilla. Ja Salon Saki-kerhossa oli todella kova virolainen suurmestari Kaido Kulaat ykköspöydällä, ja kansainvälinen mestari myöskin Virosta Kalle Kiik kakkospöydällä, ja sitten Markku Hartikainen, Heikki Westerinen, Heikkihän on suurmestari, ja Tuomas Simola ja Juho Pelto, Jani Jääskeläinen ja Timo Vierjoki. Ja tosiaan tämä kärki oli aika taattua tavaraa, mutta sitten alkoi tässä nyt selvästi vähän tämä taso tippumaan aika nopeastikin. Eli melkein jo Heikki Westerisen jälkeen ja tippuu aika lailla, ja sitten vielä Juho Pellon jälkeen ehkä vieläkin enemmän. Eli näyttää siltä, että kärkipöydät voi olla aika tasaisia, mutta sitten häntäpöydällä pitäisi Matin kyllä ainakin näin niin kuin ennakkoon olla parempi. Mä käyn tosiaan nopeasti läpi. Mä en ole näitä oikeastaan analysoinut tätä ennen. Eli katson näitä pelejä sitten vähän niin kuin teidän kanssa tässä samaan aikaan. Kaido Kulaatsu aloitti ennellä ja siitä tuli espanjalaista erittäin suosittua myös huipputasolla. Ja siihen A6 ja yleensä pelataan lähetti A4. Ja tässä on, voi pelata myös D6-siirroja, joka on ihan mahdollinen. Tämä oli ihan kovia pelaajia, muun muassa Nakamura Hikaruki on pelannut tätä mustilla. Ja C3, aika luonnollista, eli otetaan keskusta haltuun, pelataan D4. Ja näin, ollaan saatu keskusta haltuun. Ja muista voi pelata ratsu F6. Tästä on vielä paljon pelejä, nyt kun tuli tornitus, tästä on vielä 400 peliä, näin. Ja muista pelas G6. Sekin on vaihtoehto, vaikka oli vissi toiseksi yleisin, ja H3. Nyt mennään jo aika uniikille linjoille. Tässä on pelattu tornia yhtä monta peliä ja ratsu BD2 ja lähetti G5, mutta torni E1 on ylivoimainen ykkönen. Tämä on sinänsä ehkä hieman yllättävä, että H3 tuli, mutta se tuli ja musta saa kehitetty aika helposti nappulat ja vielä tämmöinen perääntyminen lähetillä. Ja, no nyt tässä on tullut siitovaihdo, vissiin on tullut taas takaisin näille isojen poikien peleille, eli Anish Giri, Garrett Jones on tällä lailla mennyt muun muassa. Ja H6 tuli, tätäkin on pelattu vielä 5 peliä. Eli tultiin tavallaan sitten siitovaihdon taas takaisin näihin tuttuihin peleihin. Ja ratsu BD2. Tästä on vielä 5 peliä. Ja nämä ei ole ehkä ihan niin hyviä pelaajia kuin nämä pelaajat, mutta tietokone sanoo, että aika tasasta pitäisi olla. Dami F6, tämä on tämmöinen periaatteinen siito, tullaan aitanpelta ratsu F4, tullaan kuningattareen suojaamaan, mutta huoneen puolena kyllä, että se voi olla myöskin, sitä voidaan päästä myös uhkaamaan. Musta kehittää, toi ehkä toi torni D8, ehkä vähän se. Olisi mennyt ehkä nyt vaan toteuttaa se idea, eli tullaan ratsulla tänne. Tässä on semmoisia ideoita, jotka monet varmaan tietää, että jos tämä kuningatar lähtee pois suojaamasta ottaa ratsua, niin kuvitellaan vaikka tällainen. Ei tietenkään tuu, mutta ideana vaan, että sitten täältä tippuu tämä F3, eli sen kanssa pitää olla aika tarkkana, toki millä epäilemättä ovatkin. Tässä olisi voinut ehkä valkea sulkea peli, mutta valkeen pitää vielä avoimena asemaa. Ratsu tuli G4, Naomi väisti ja lyödään pois, tietenkin lyödään takaisin. Musta sä lähti pari, mutta toi F4-sotilas voi jäädä heikoksi, ja E5. Aika tyypillistä. Saatiin se sotilas raivattua tieltä, niin E5, eli ei muuta kuin sotilaita pusketaan eteenpäin. Tässä olisi pitänyt varmaan sitten sulkea. Vaikkakin mustalla on lähetty pari, niin silti ehkä tämä sulkeminen olisi ollut hyvä, ettei valkea saa sitä aloitetta, mitä sai pelissä. Ja nyt tämä alkaa olla aika hyvä valkeilla. Valkeilla on paremmin nappulat nyt pelissä tukeakseen tämmöistä asematyyppiä, että vaihdetaan upseerita, edelleen toi F4 tulee olemaan todella heikkona. Ja lyönti näin, daami F3, ja voidaan sanoa kohta heipat tolle F4:lle. Tosin
Tää näytti mustalta ihan hyvältä, mutta tässä vaan nyt käy vähän niinku huonosti. Elikkä nyt on nyt se F4 tippuu, plop. Ja tää on valkeaa iso etu, mustalla on kyllä aktiivinen D-linja ja näin. Ja piti tuolle H-sotilaalle jotain tehdä ja se pelattiin eteenpäin. No, tuli E6 tulossa, niin piti se blokata tossa. Ja no tää on nyt valkeille iso etu, mutta miten tätä jatkaa? Valke ei tuntunut ihan löytävän tätä punaista lankaa. Lopulta meni vaihtaa ne torrit pois. Tässä voi olla ongelmia aina kun mennään pelkkään kuningatar loppupeleihin tai tällaisiin, missä on sotilaat lisäksi, että voi tulla semmoinen ikuinen shakki. Ja musta sai vainettua ton H-sotilaan, joka ei ole niin tärkeä tuon E-sotilaaseen. Ja nyt sitten tää voisi tuntua, että niin, miltä tää nyt tuntuu. Valkea pelaa A4 ja silloin sotilas enemmän edelleen. Mutta tässä nyt se ongelma, musta voi pelata jossain muun muassa, tai onkin pelata daamia B4 ja jossain muun muassa, jos tää valkea kunkku on tarpeeksi kaukana, niin musta valkea ei voida vaihtaa sitä. Toi ehkä toi aika komittaallinen toi F4, eli sitä ei enää takaisin saa. Suun ehkä F3 kokeilla ja pelataan myöhemmin ehkä F4, jos sikseen on. Ja näin, ja nyt tästä on vaikea edistyä. Dami 4 on tarkka hyvä siito. Ja musta uhkaa tulla shakkaille etenkin tuolta. Ja nyt ei enää tietokone löydä edes oikeastaan valkelle etua. Jos olisi tullut kuningatar B4, niin silloin olisi pitänyt vissiin kuitenkin tulla sitä tai siis valke ei voi vaan edistyä vissinkään. Tuli shakki. Kunkku ei lähtenyt H4. Se olisi ehkä pitänyt yrittää sitä, mutta se ei lähtenyt. Toi on vissiin huonompi, mutta H4 vissiin vähän parempi. Mutta sittenkin voi tääkin kysyä, että miten tää edistyy. Tämmönen on vähän jo vaarallista. Kunkku voi edä jumia, mutta varmaan olisi pitänyt yrittää. Valke otti vähän varman päälle ja tietenkin jos se vaan pysyy tossa, niin eihän siinä mitään sitten tapahdu. Nyt tässä oli vissiin joku tällainen pelkotila tähän liittyen, koska hieman yllättäen nyt jos valkea lähtisi tänne näin, niin tää shakki näyttää, että täältähän se remma tulee, mutta se on se vissiin se idea, että musta ei pääse nyt C3 shakkaamaan, vaan sen pitää tulla D3 shakkaamaan, ja nyt te shakit loppuisikin tähän näin. Ja tälle olisi pitänyt valkea yrittää vielä taistella voitosta, mutta kun se nyt ei sitten lähtenyt tolle linjalle, niin peli päättyi tässä tasapeliin. Ihan mukavasti venytty Heberlalta tässä pelissä. Okei, sitten mennään seuraavaan peliin. Tässä tuota esille. Ja sehän on ihan kiinnostavaa näin suomalaisittain, kun siinä pelaa Suomen Toivo Keenänen. Ja lähdetään tuosta katselemaan sitä. Ja sitten Toivo pelasi D4 ja Kalle pelasi siihen G6. Nyt tämä meni jugoslaavialaiseen. Tämä ei ehkä ole just se, mitä Toivo yleensä pelailee, mutta mikäs tässä. Ja nyt tämä menee vissiin kuitenkin niin jugoslaavialaiset mentiin takaisin Karakanniin. Ja tämä on tämmöistä, tai itse anteeksi, tämä ei ole Karakanniin, vaan tämä on tämä on sisilialaisen sellaista kiinnitettyä lohikärryn muunnelmaa, mitä mä oon kyllä itse pelannut. Ja tässä täytyy vaan sanoa, että mä oon monet, käsittääkseni Kalle Kiikkikin on pelannut tätä lähetti G4, mutta tää on käsittääkseni huono, koska Malke vapaata lähetti B5-shakki. Ja sen jälkeen, jos tulee ratsu C6, niin Malke ehkä hieman yllättäen lyö sinne ja pelaa ratsu BD2, ja sit Malke väittää, että mustan tää struktuuri ei toimi. Voin olla täysin väärässä, mutta en ehkä ihan täysin, koska Kalle kuitenkin pelasi A6. Nyt valkea saa aika helppo mukava pelin tässä. Ja musta lähtee heti tämän keskustaa uhkaamaan. Ja tässä olisi ehkä voinut ratsullakin lyödä, vaihtaa vähän upseereita. No, D:llä tuli kuitenkin lyönti. Mustalle jäi vapaa sotilas. Se voi olla vähän aina enemmän tai myöhemmin vähän ärsyttävää. Että no jos vertaillaan nyt, että jos olisi lyönyt vaikka ratsulla, niin sitä ei ole pakko musta lyödä, mutta jos lyö, niin sitten
olisi ollut vaihtoehto. Mennään se eteenpäin. Lähti D3, ratsu G7. Musta on tässä mun mielestä kuitenkin tasoittanut ja saa aika hyvin nappuloille hyvin ruudulle. Toi itse asiassa aika hyvä tuo ratsu F5 ja se saa kohta se ratsu tuta, kun se vaihdetaan pois. Ja ratsu tulee D4. Näin, valkee vielä vaihto, musta löi B:llä. Tässä on mustalla mahdollisuus saada noita sotilaita tuolla aika hyvin liikkeelle. Valkee haluaa tehdä kaikkensa, että estääkseen, että tossa ei noin C-sotilas tule etenemään. Kasaa nappuloita. Nyt tässä on musta pelannut pikkasen päämäärättömästi viime aikoina ja valkee on tosta saanut nyt ihan etua. Tässä olisi ollut ehkä ihan kaunis jatko tämmönen. Lähetti F6, mutta ei uskaltanut ehkä lähteä tähän. Ideana on se, että saadaan tuo ratsa tuohon E5 loistavalle paikalle. Ja sitten daami D4 vielä ehkä jatkossa, niin siinä on aika hyvät tummien ruutujen kontrollit. Mutta ratsu veivataan täältä. Siinä olisi ollut mahdollisuus nyt vissiinkin lyödä toi pois. Tosin kyllä tämä vähän vaaralliselta näyttää, että tuolta noin, niin tässä menee nyt soltut, tai siis mustan tummarutujen lähettäminen vaihtoja. Tämä vaikuttaa aika vaarallisesti tuo tumma diagonaali. Tämä on ehkä aika tasan. Tässä on erittäin hyvä korvaus tuosta sotilaan muhrauksesta. Tuli tämmöinen H5 ja sitten tuli F4. Ja nyt tämä oli ehkä vähän erikoista toi. G4 olisi voinut heti heittää. Senhän mä olisin tietenkin heittänyt aika nopeasti G4. Ja lähetti B4, torni F1, daami F8, kukku H1, eli tuli tuossa daamia vaihtaa, ja toiva sanoi kiitos, ei. Nyt se G4 on tulos kohta, ja sieltä se tulee. No nyt se lyötiin, nyt olisi voinut tornilla vissiin. No, tässä on menossa nyt laatuvissi joka tapauksessa, koska tuolla tornilla ei löydy oikein ruutu, jos menee tänne, niin tämän jälkeen ei voi kuitenkaan mennä F7, koska silloin toi tippuu toi G6. Eli tässä kyllä nyt sitten valkee saa voitettua laadun, mutta nyt olisi pitänyt ehkä tehdä tämmönen shakki. Siinä olisi mennyt vähän vaihtoa nappulaa ja nämä on kyllä aika vaikeita näitä päättää tällaisista asioista, että nyt tässä olisi kuningatar varmaan yrittääkö se täältä tulla, ehkä jotain tällaista. Niin, olisi voinut valkea pelata näinkin. Tuli torni 1 F2, tuli suojattu B2. Nyt olisi voinut syödä ton G5 pois, mutta sitä ei nyt haluttu syödä jostain syystä. Ja nyt F-linjalta yritetään tulla. Ja nyt tässä pitäisi olla valkeilla aika hyvä peli. Vau, voiko sitä pelata? Ratsua D4, miettikää. Ratsu D4. Ihan kaunis siitä, se syö. Shakki, pois, shakki, tonne, tuolta shakki. Me saadaan toi shakilla toi lähetti. Vau, kaunista. Ja sit sen jälkeen, jos menee tonne, niin sit me saadaan taas täältä lisää shakilla näitä nappuloita ja kunkkuu ihan pahasti pulassa. Niin joo, täällä on tää. Alright. Eli täällä on niinku tää idea on se, että täältä saadaan shakilla toi pois. Ja koko ajan tippuu kauniisti. Eli ratsu D4 on ollut aika hyvä siirto. Aika hankala nähdä. Ainakin mulle. Kaunista kuillakin. No. Daami tuli tänne lähelle ja kunkku löytää itsensä. Tässä on nyt toi menosto E5 shakilla, mutta sitä ei kannata lähetellä lyödä, vaikka se onkin sallittua, koska sitten lähetti tippuu myöhemmin. Ja tässä niinku toivo ei ehkä ollut ihan tyytyväinen tähän, miten tämä peli menee, mutta yhtä kaikki, niin kyllä tämä on valkeelle edelleen edullinen. Tätä mä vähän ihmettelin, että mitä täällä tapahtuu, jos se lyötäisi, niin sitten lyödään G:llä ja nyt tietysti uhkaa daamia H6 siirtoa. Ja eikö tämä ei toimi siis, koska sitten tulee ratsu F3 ja saadaan se sakki aikaiseksi. Sitten on liian hyvä vapaasotilas tuossa F-linjalla. Eli sitä oikein voi lyödä sitä laatua, niin sitten sitä ei lyöty, mutta jos se sitä lyö, niin sitten valkea kyllä tulee. Ja ensin nätisti parantaa daamisijaintia, kunkku vielä tuonne turvaan, ratsu tuoda D4 upeeseen paikkaan. Ja tässä ei nyt kyllä mustan puolustus ei tule kestämään.
Elikkä tässä tuli luovutus, koska musta on ihan zugzwangissa, eli siitä pakossa kaikki käytännössä häviää. Tää on aivan kuin oppikirjasta, eli pointtina se, että jos tän nyt lyö, niin sitähän tää voittaa, kun tuosta F7-sakkikin monessa muunemissa ja näin, niin sit tulee se F7-sakki ja sieltä tulee jopa matti. Niin. Ihan jännä peli ja se oli tiukkaa vääntöä sit kuitenkin. Toivosen siis voitti. Tähän taas tuohon tallennus vielä ja sitten mennään kohta seuraava peliä. Yritän vähän olla nopeampi, mutta kyllä se aina tekee mieli, että toivon peli vähän lyysailla. Sitä pääsen mihinkään. Sitten ollaan Markku Hartikaisen pelissä, jossa Tellaa vastaa. Ja se meni aika nopeasti tähän etenemismuunnelmaan. Se ei ole kyllä yllätys, koska sitä Markku Hartikainen on pelannut pienen elämänsä. Ja lyötiin toinen HQT, ei tietenkään ollut mitään pakkoa. Toista eniten pelattu. Ja musta kehittää tässä mukavasti tornituksen. Ja asema siis aika tasan. F6, ihan hyvä, se täytyy melkein lyödä. Ja nyt tässä on niin kuin tärkeä tuo E5-ruutu ja kontrolli ja tällaista asiaa. B4 tuli. Ja näissä voi välillä, jos haluaa, niin voi jopa harkita näitä uhrauksia ja sitten lyödään tonne, niin sitä voi usein saada ihan hyvää korvausta. Eli tässä se just, että jos saa noin keskussotilaat tuosta liikkeelle, vaikka tälle ihan jopa daamille lyödään ja pitääkin lyödä kuningattarella, niin jos ajatellaan, että torni tulee tänne, niin lähetti tuohon ja sitten alkaa nämä sotilaat kohta alkaa vyörymään, niin tässä on valkeilla voi tulla vähän kiire ottaa niitä sotilaat kiinni. Taas oli ihan mahdollinen. Lähti E8 myös ihan mielenkiintoinen. Ja tässä, mitäs olisi pitänyt pelata vieläkin, jos voin ehkä lyödä F3. Tuli E7. Ja nyt sitten ratsu tuodaan täältä manöverataan. Ja valkeen nyt saa aikamoisen aloitteen. Musta ei oikein saa käynnistettyä tätä omaa peliä. Nyt tässä on kyllä vaarallinen aloite valkeella. Ja ratsu E3, ratsu D6, vähän vaihdellaan puolia. Ja aika hyvä grippi tässä on, ote tässä on. Nyt olisi voinut A6 ehkä harkita, mutta tuli tämmönen vähän rauhallisempi. Ja musta lähtee nyt sitten hyökkää ton valkeen kuninkaan kimppuun. Wow. Tässä olisi vissi ollut ihan hyvä tuommoinen B6, aika hieno siitä. Eli jos lyö tonne, niin sitten tulee te torni C7 ja voitetaan. Ja jos olisi pakko lyödä, niin sitten mennään tuosta aalla ja aika vaarallinen vapaasotilas tuolla on. Se olisi varmaan mahdollista, mutta tuli lyönti tänne ja torni tänne, niin nyt sitten tuli G4. Tää on nyt kyllä vähän riskiä, kyllä tuo G4. Yllätys, että G4 on riskiä. Mutta kyllä se on vähän riskiä ja jotain muuta olisi tässä pitänyt tehdä. Musta saa sitten alkaa saada hyökkäys. Tällainen olisi ollut todella luonnollinen ja hyvä idea. G4 jälkeen alkaa mustakin saamaan omaa peliä vähän käyntiin. Vaikkakin, niin tämä siis pitää lyödä. Sitten jos se lyödään, niin sitten täällä on tämmöinen hieman yllättävä daami G7 resurssi, joka ideana on tämä näin. Ja alkaa olla. Ei, kyllä tämä kone. Nämä näitä mun koneen lyysiä, niin kone alkaa kuitenkin taipumaan siihen, että valkeilla on tässä hyvä peli, koska valkeen voi pelata vaan kuninkaan H2 ja tänne ei kuitenkaan voi ehkä lyödä, koska sitten tulee tornin G1 tippuu, niin on tämä ehkä silti kuitenkin hyvä valkeilla. No, yritettiin lähettiin 4. Nyt sieltä tippui sotilas. Ja valkea tulee tuolla kuningattarella. Olisi ehkä voinut ehkä pitää tornit mahdollisimman paljon upseerit jopa laudalla. Ehkä vähän helpotti mustaa. Ja lähetti F6 blokkaamaan. Niin
No tässä on syystä, että mikä on valkeen voittopulaa, niin sitä ei nyt oikein ole. Ja musta rupeaa tulemaan tuolta kuningatar tai C-linjaa pitkin. Tässä olisi voinut ihan hyvin, vaikka pelataan vaan Daami D6, niin ei tule ainakaan toi niin voimakkaasti läpi toi kuningatar tuonne sisuksi. Nyt kun kuningatar, tämä oli aika paha, no ei se enää virhe ollut. Nyt alkaa olla mustalla hyvä vastapeli. Tietokone sanoo nyt, että peli on tasa. Niin tässä ei nyt sit oo vissi, jos molemmat pelaa hyvin, niin ole mitään. Ja paitsi justiin tässä, joo, sain vähän kuulla, että tässä periaatteessa musta näki tämän. Ja mäkin vähän kattelin tätä muunnelmaa. Näki tämän, mutta ei uskonut, miten hyvä tämä on. Se on ehkä tää, että mikä tää ratsu D3-siirto on. Että se ottaa tuon F4-ruudun, missä lähdetään tekemään shakkiin. Mut sitten tämän jälkeen niin alkaa olla ratsu ongelmissa ja kaiken kaikkiaan hieman yllättäen, niin tässä käy sillä lailla, että sakit vaan loppuu jossain välissä kesken ja sitten sen jälkeen niin alkaa olla tota peli sitä myötä selvä, että musta tämän voittaisi. Tässä oli yhden sirajavissi voitto ja kuulemma se kävi mielessä, mutta sitten se arvioiminen on sitten toinen juttu. No. Tuli täältä sitten tuli tämmönen sopuisa tasapeli. Ja tota, näin se sitten päättyi tasapeliin. Joo, eli se oli tasuri se peli. Ja sitten mennään nelospöydälle. Siellä oli tota, pelaamassa Henri Lahdeva vastaan Heikki Westerinen. Ja Henri sai nyt sitten valkoiset värit. Ja valkoisista hän tuntuu viihtyvän niistä väreistä. Ja mennään tota kuningas intialaiseen. Ja sitä on Heikki pelannut kyllä elämänsä aikana aika paljon. Ja aika usein mä oon nähnyt Heikiltä, tai on sen kuuluisakin siitä, että on pelannut tuosta A6 ja sitten joskus jopa B5 ja joskus ratsu C6 on vissi joku, jossain näitä ideoita sillä on. Niin se on mainittukin vissi jopa Westerisen nimellä, että hän on kehitellyt sitä avausta. Tässä olisi ehkä pitänyt keskusta sulkea ja jättää tuo lähetti tuonne huonoksi. Nyt tuli H3, niin tässä musta alkaa pärjäämään. Tämäkin on varmaan mahdollista. Ratsu tuli aika ärsyttävästi tänne. Nyt kun se lyötiin, niin nyt tässä on se vaan, että valkea näyttäisi voittavan sotilaan, mutta se ei ihan pidä paikkansa, koska mustalla on tämä Dami F6. Tämä oli varmaan ihan tuttua juttua. Nyt tippui tuolta B2 sotilas. Dami C1 ihan hyvä siito. Ja nyt sitten vaihtuu noi kuningattaret. Näin. Ja tää on nyt aika tasa. Mutta katsotaan mitä tapahtuu. C5, ratsu A4, lyönti D6. Ratsu D2 on selvästi hamuilee ja pyrkii päästä tonne ja samalla torni on tietysti B-linjalla. Ja tuli tämä, joka ei ehkä ollut sitten niin hyvä, mutta se toimi pelissä kyllä erittäin hyvin. Eli tässä olisi pitänyt, sen sijaan että tuli tämmöinen vähän kömpelö katko, niin pelata ratsu B6 ja sitä kautta sitten saada. Se on myös tuossa joskus tonne ja D7 ja näin poispäin. Tuli tämmöinen kömpelö. Ja musta lähti vaan tällä vapaasotilallaan eteenpäin. Täältä menee sotilas, mutta nyt alkaa olla jo vähän kiire valkealla, niin ottaa sotilasta kiinni. Ratsu C3, E6. Nyt alkaa olla viimeisiä hetkiä valkealla tässä yrittää pärjäillä. Tämä ei pitäisi vissiin ihan toimia, mutta se toimi pelissä, koska tuli torni A1, joka ei ole se paras, vaan parempi olisi ollut tämmöinen vissiin torni A7. Jonka jälkeen valkeen kompensaatio jää tota arvailujen varaan. Niin tota, mutta tuli tornia yksi ja se ehkä antaa valkeelle vähän mahiksi. Ja tässä mä vähän ihmettelin, että miksi se pitäisi syödä, kun kukku F8 olisi vähän ollut luonnollisempi. Tuolla on tuo shakki, toki kyllähän se on suojattu. Niin tota, toi ratsu D5, että sen puoleen tuli shakki vielä uudelleen, vielä ei kukku pääsi E5. Ja nyt tää ehkä jäi vähän aliarvioimatta mustalta, että miten hyvä tää F4-shakki on. Elikkä tässä on nyt aika jänniä muodelmia tulee, että jos tulee kunkku H6, niin G4 jälkeen niin aletaan uhkaa jo
ihan shakkimattejakin. Ja alkaa olla aika vaarallista, pitäisi pelata G5, tässä on vaan se ongelma, että kaikki sotilat tippuu ja sitten on vähän vaikea tota voittaa, jos siellä on sotilaita. Nyt se meni aika tasaiseksi, musta päätti lyödä sen pois ja nyt huoneelle shakki on yllättävän hyvä ja tästä tuli tämmönen eriväisiä lähettien loppupeli, jossa tota on tietysti tornit laudalla ja se tekee siitä, että on edes jotain mahdollisia voittaa, mutta tarkkaan tässä pelattiin. Ja käsittääkseni tässä ei kumpikaan nyt lipsahtanut missään välissä tasapelin mahtavalta tieltä. Ja tämän jälkeen taas selvä, että tasapeli lähetti väisti, mutta nyt tuli kaunis sommitelma, joka perustuu siihen, että valkea pääsi pelaamaan G4 huutomerkin. Ja nyt jos tulee sotilas H4, niin kunkku valkealle erittää tasapeliin tämä, että kunkku tulee tänne kulmaan ja tietenkään musta ei voi lyödäkään ja näin, niin se on tasapeli ja tasapelistä sovittiin. Eli se meni aika hyvin. Heikki sitä vei, mutta sitten siinä vaiheessa, kun alkoi saamaan iso etu, niin ja upseri sai enemmän, niin sitten ehkä hieman ei löytänyt parempia siitoja. Eli tasuri meni. Katsotaan tuolta. Seuraava Tuomas Simula vastaa Mikko Kivistö, ja jos jollakin meni pelit vähän pieleen tällä kierroksella, niin se oli kyllä ehkä juuri nimenomaan tämä Mikko Kivistö. Katsotaan nyt, vaikeaksi löytää nyt sitä peliä tuonne teillekin meinaa. Tuolta jos löytys. Noin, nyt taitaa näkyy, hyvä. No niin, E4 tuli ja mä en oikeastaan tiennytkään, että Mikko Kivistö on pelannut D5, mutta sitähän nyt päätti pelata, eli Skandia. Dame D6 Skandia on ihan suosittu nykypäivänä. Tässä on yleisimmät ratsu F6, ja yleensä siis mä pelaisin sen, jos mä muistin, pelaisin sen, niin koska se nyt ainakin kuuluu tämä systeemi, A6 on, ei ole ehkä niin hyvä. Musta ideana on, yksi idea oli vissiin sivusta, että lähettiin, mutta tämä H3 se poistaa sen mahdollisuuden. Nyt pitäisi pelata ratsu F6 ja näin. Mutta tuli lähetti F5 ja nyt tässä olisi ollut aika kiva siito, joka olisi ollut tämä Dame F3. Se on niinku haarukka ja jos tulee Dame shakki, jonka ideana on tulla suojaa tätä ja mahdollisesti sitten Damella peruuttaa C8, niin onhan tämä nyt aika paha. Eli jos tulee näin, niin tässä on jopa tämmöinen siito, kun lähetti H3, lyödään ja mustalla on ihan kamala asema. Dame F3 on aika hyvä. Ja jos lähetti menee takaisin, niin eihän sekään nyt voi kovin hyvä olla, koska sitten voidaan pelata vaan lähetti F4. Mutta tässä varmaan nyt keskityttiin lähinnä tuohon lähetti F4 ja mitä siitä tuleviin muunnelmiin. Tuli lähetti F4, Dame shakki. Tässä on vaan se ongelma, että tässä saa valkeen kehitettyä peliä ja valke on aika hyvä peli avauksen jälkeen. G5 ei toimi. Mutta tää on jo vähän desperettiä. Tässä pitäisi palata Dame G6 ja avaus on vaan epäonnistunut. G5 jälkeen, niin siinä toi D5 olisi ollut paras. Ja tässä on tämmönen muunnelma. Näin tonne, torni lyö D1. Ja A-torni lyö ja sitten lyödään toi sotilas ja pikkuhiljalleen se on tässä. Että valkee vaan voittaa silloin laatu enemmän ja tässä ollaan aika hävitty. Tuli tämmönen lähettelyä G5, pikkasen annetaan siimaa. Mutta eipä nyt paljon kuitenkaan. Ja tää on niinku tavallaan niin turha tää C2 sotilas, että ei sitä niinku oikein viittes hakee, se avaa vaan linja ja valkeelle ja näin. Niin periaatteessa pitäisi pelata ehkä, mutta ei sitä vaan mielellä lyö tommosia. Nyt tää vaan menee hengettömästi muunnelmaan, jossa sitten musta yrittää kyllä parhaansa, mutta ei vaan nyt riitä. D5. Nyt, joo, musta oikea opista lähtee hyökkää kuningasta vastaan. Ja G4. Ja nyt olisi voinut ehkä toi H3 shakin tehdä. Tosi tässä on sitten vähän huoneenkin puoleen tietenkin, että sitten jää valkeille aina toi G3 ruutu suojatuksi hyvin ja näin. Mutta sitten otan ehkä lähetti H6 ja toivoo sitten parasta. Mutta F5 varmaan
Musta tuntuu jotenkin, että se jopa avaa niinku kivemmalti tätä peliä. H3-sakkia olisi ehkä voinut tuossa pelata. No niin, nyt oikeopista lähdetään tällä lailla rikkoa sotilasmuuria, mutta tää ei vaan nyt toimi. Täällä on kiva kolo tuolla F4:ssä. Ja tää vaan niinku sattuu avaamaan sitten vielä paremmin tota valkeelle tätä mahdollisuuksia hyökätä. Kutosrivi kutsuu siellä ja tullaan tornilla kahdennetaan, niin muuten ihan hyvä, mutta ei ole mitään korvausta tästä vuorotusta materiaalista, eli on kaksi sotilasta valkeilla enemmän, ja valkeilla on noin kahden sotilaan etu, eli se ei pidä juuri näin. Musta yrittänyt sotkea tässä, toi oli ehkä vähän tarpeeton toi C5, olisi voinut jotain muuta yrittää, kun nyt näyttää siltä, että nyt voi tulla jotain pientä yritys tuolta G3 kautta, tässä oli aikamoinen aikapula, etenkin Tuomaksella, eli valkeilla. Ja nyt mä en ihan tiedä, mihin se olisi mennyt toi torni tämän jälkeen. Mitä se olisi sitten tehnyt, ettei olisi tullut tasapeliä. Ehkä se olisi sitten myöhemmin löytänyt itsensä tänne näin ja jatkanut hyökkäystä. Mutta kyllä nyt muistan, pitäisi olla tyytyväinen tasapeli tässä. Täältä yritetään vielä rouhuja jotain, mutta. Torni F3, mahdollinen siirto ja sitten sitä kautta jatkaa. Nyt kun tuli tuota kunkkua 7, niin ei vaan niinku toimi. D6 ja aika kivasti tässä valkee vielä omia joukkoja voittoa. Tää on vaan ikävä tuo torni C8, että kyllä se uhkaa kuningatarta, mutta se vaan vie ton torni huonommalle ruudulle, että sitäkään ei oikein kannattaisi välttämättä pelata. No, nyt on loppu alku oli jo aika sitten, mutta nyt siitä riitti, koska siirrot on täynnä ja Tuomas sai siirrettyä 40 siitoa, niin Mikko luovutti. Tää oli hyvä peliä Tuomakselta ja ei ihan niin onnistunutta sitten. No tietenkään ei, kun häviö tulee, niin ei voi olla onnistunutta sitten vastustajalta. Nyt katsotaan sitten Anastasian peli. Se vaan saadaan tuot näkyviin. Noin. Taitaa näkyä siellä. Hyvä näin. Niin, sisilialaista ja valkeilla. Tuolla oli aikamoisia ongelmia Anastasialla lauantaina sisilialaisen kanssa nimenomaan mustilla. Nyt ollaan valkeilla väreillä. Ja juuri tätä muuten mä itse asiassa mustillakin pelannut. En tiedä mistä Juha on tämän ottanut, mutta on. Ja tässä on E-kussa on kyllä se kaikista yleisin siitä, mutta mä oon itse pelannut Daamin B8 ja sitten voi ehkä pelaa Ratsu H5kin. Niin, näin. Mustan joskus idea on pelata D5 tosta. Ja Ratsu, nyt mennään tuonne D6-koloon, koloa kohti. Ja nyt tää on vaan itse asiassa yllättävän hyvä valkeelle. Jopa tämmönen ratsu A4 on vissiin, voisi olla ihan ärsyttävä, kun ei voi musta pelata A6, kun B6 tippuu, niin tuolla on heti tippumassa, jos tulee toi A6. Mutta Dame D2 sekin on ihan hyvä ratsu, menee sitten tuonne A3 ja nyt pitää varata tuota B6 aika lailla, eli musta tuo lähetin suojaa, tai anteeksi tornin suojaa. Ongelma tässä lähetissä on, että senkin pitäisi ehkä suojata tuota A6, eli tää on nyt lähetti C8 on kyllä tosi, se ei voi olla paras, mutta ei tämä kyllä enää kiva ole, jos ei musta oikein nyt saa tätä vapautettua tätä peliä. Tuolta yrittää vähän rykiä. Ja olisi varmaan pitänyt vaan lyödä. Nyt tuli F4 ja nyt tässä olisi tämmönen, musta pitää etsiä tapoja, miten saisi vähän muutettua tätä pelikulkua, vaikka tietysti onhan tämä nyt vaarallista. Minä antaa tuon tumartuille lähettiin, niin saisi edes jollakin lailla tätä muutettua pelin kulkua. Tuli vaan tänne lyönti ja valkeen tietysti mielellään lyö ratsulla ja nyt on näitä koloja täällä näin. Ja on myös C5kin ehkä ja kaikenlaista kivaa. Ja nyt on valkella todella iso etu ja tämä menee nyt jo ihan häviöön tämän jälkeen. Koska ratsu G5 on nyt E6 ja lähetti lyö D5, niin peli alkaa olla siinä, niin kuin onkin. Ja sieltä meni yksi nappula ja valkee tuo ratsua paremmalle paikalle. Ja
Niin, tässä on just tuon B2 hakee, niin sitten tori B1 ja tuolta tullaan, niin aika mukava vaihtoehto sekin. Ratsu F6, ratsu D4 ja seiskari vielä kauniisti. Taktinen oikeutus on toi ratsu E6, shakki haarukka. Sitä voi oikein syödä, mutta tämä vaan hävii ihan heti. Ihan muuten kiva, mutta häviää. Ja nyt kun katselee upseeritten määrää, huomataan, että valkoilla torni enemmän, niin eiköhän se riittää. Eli Anastasia hienosti voitti. Hyvä Anastasia. Hieno voitto. Joo. No sitten. Mä en ole oikeasti tätä seuraava peli oikeastaan hirveästi kattonut vielä. Totesin kyllä peliaikana, että tein yhden tosi huonon siirron. Mutta katsotaan nyt, miten se meni. Eli mä oon tässä mustilla. Jani Jääskeläinen valkeilla. Kiiritettyä lohikäärmettä, sitä mä oon paljon pelaillut. Mutta nyt tämän jälkeen niin pitäisi valita ratsa C3 tai C4 tai lähetti E3, mutta ei kyllä C3. No, tässä on se ongelma, että valke saa ratsua tuohon C3 ja sitten se kontrolloi tätä D5. Kun se kontrolloi D5, niin musta pääsee pelaamaan sitten D5 aika helpoin pelein. Ja tota, ratsu F6, rahetti D3. Kyllä tässä, niin, mä nyt teen vaan tornituksen, eiköhän se ihan hyvä ole. Ja sitten D5, tai ainakin se kiinnitetty lohikärmeen perussetappi, ettei pelata D6 ensin. Ja sitten D5, vaan pelataan se yhdellä siirrolla vaan. Niin voitetaan siirto, eikö se aika loogista? Nyt on mustalla pieni etu tässä. Ja mietin, millä mä syön. Ja ehkä olisi pitänyt syödä jollain mulla kuin sotilaalla, mutta kyllä se tuntuu jotenkin luonnolliselta. Eipä se mikään ihan huono voi olla. Tähän mä katsoin, että mä tuon daamin tolle diagonaalille. Tässä on ideana se, että jos valkee pelaa vaikka nyt torni E1, niin sen jälkeen ratsu G4 on mukava. Tai se ihan Matti uhkaus, mutta on uhkaus ja sen jälkeen pääsee pelaa E5. Ja tää on aika hyvä. Et tässä sitten tuli F4, johonka tota, mä lähdin sitten kuitenkin koukkimaan. Ehkä tää oli vähän turhaa tää koukkiminen. Mä ajattelin, että estetään ainakin lähetti E5. Tämä on sinänsä vähän yllättävää, että mikä on tietokone ykkösvaihtoehto. Tässä on torni B8, joka just niin kuin kutsuisi tuohon. Mutta idea on se, että jos se tulee, niin sitten tulee daamishakki ja varmaan tuolta lyödä. Eli tota, kyllä se tulee vaihtua tuo lähetti kyllä tässäkin monemmassa. No, tuli vaihdettu tällä lailla. Ja torni B8 edelleen. H3, daamis välishakki ensin, sitten kun kukku veistää, niin ratsuvaa takaisin. Nyt uhkaa B3 ja B3 on, ei kun B2 ja B3 on kyllä ikävä pelata. Ja yllättävän hyvä, tää lähetti A6, mä en ole tästä ihan varma. Ja tätä ei vaan mun mielestä kannattaisi lyödä, vaan pelaisi joku torni D1 tai jotain. Ja mulla on tässä torni D1 on kyllä silleen, että lyönti, torni C8 tai jotain, niin kyllä tässä on aika hyvät on hahlot. Esimerkkinä vaan, jos tulee ratsu D2, niin daami C7 ja eiköhän toi on haarukka niminen juttu. Että tippuu sitten jotain nappulaa. No, tuli tämä. Mä löin pois torni E1 ja nyt mä löin tuolta sotilaan perustuen A-linjan kiinnitykseen, mutta se löytiin silti pois. Daami D4 ja nyt tässä mä yritin miettiä, miten mä tässä pelaan. Tää oli varmaan ihan ok. Nyt ratsu ehkä pääsee liikkuu B1 jonnekin. Mutta tota, mä en nähnyt siinä mitään kovin vaarallista. Mä ajattelin, että jos kunkku G8 hyötyy, mutta ehkä siitä ei ollut niin paljon hyötyä, että se oli ehkä vähän ajahukkaa. Torin B1. Luulen, että ei ole mikään kovin kummonen. Niin on. Torni A1 olisi nyt ollut kyllä aika hyvä varmaan. Mun olisi pitänyt mennä A3 varmaan. Estääksemme sen. Ei tullut, tuli tälle linjalle. Torni D7. Eli tässä oli näitä muiden miettä, että ei voinut koskaan valkea okay, aika daamella hakeessa tilasta, kun toi tippuu. Mutta olisi äsken voinut kyllä vissiin tässä, niin mennä itse tornilla siinä. Niin sitten olisi ollut vähän tiukempi matchi. Vaikkakin tota, tää oli tämmönen aika jännä ovella idea mustalle, joka voisi antaa peliä. Ja kun mä mietin, jos tornilla lyö, mutta tuleeko siitä joku ongelma, sittenkin tulee sama torni E6.
No, tässä olisi vielä etua, koska nyt uhkaa aika vaarallisesti alarivin juttuja. Olisiko nähnyt tuon kutosrivin jutun? Kyllä mä sitä vähän väitän, että mä olisin sitä vähän katsellut. B4, nyt mulla on tässä isoja ongelmia, tai nyt mitä mä tässä jatkan. Torni tuli E3, mä katsoin, että mä saan tuot shakia, että se on kiva juttu. Ja sitten mä vaan ajattelin, että mä odottelen. Mutta eihän nyt mielellään kunkku F8 pelaa, koska eihän tää ratsu voi koskaan mennä mihinkään, kun kunkuun sit tulee matti. Tätä se nyt kuitenkin suosittelee vissiin. Mitäs tähän tulee tähän C4, koska tää C4 mä olin vähän... Eikö niin, nyt se voi lyödä, kun se on kiinnitetty, joo. Joo, kyllä mä sen näin sen, että se voi syödä, kun se on kiinnitetty, mutta... Okei, torni D3, daami C2. Torni takas. Tässä oli se idea, että kun C4 oli se, mitä mä tavallaan piti koko ajan katsoa. Mutta nyt se on ongelmana, kun se ei toimi. Tuolla on toi shakki kyllä. Mutta sitten kun jos ton syö, niin sitten mä syön ton torni sotilaalla. Elikkä sitten kun torni tässä väistää, nyt se uhkaisi C4. Ja lopulta mä sitten päätin jostain syystä antaa sen pelata sen C4, joka oli ihan tyhmä. Tässä oli monia ongelmia. Jos tulee kunkku tänne, niin sitten ei taas ratsu voi liikkua, mutta sitten ei taas uhkaa sitä C4. Ja ehkä tämä kunkku G7 oli ehkä järkevin, mutta mä päädyin tähän A6, jolloin olisi ollut tämä C4 mahdollinen. Kun sitä ei tosiaan voi lyödä, kun tulee tuolta daamishakki ja tippuu. Ja vaikka toi tippuu, niin se ei nyt oikein riitä. Niin. Tässä olisi saanut valkea itselleen vapaa sotilaan ihan kivasti. Vaikkakin ehkä edelleen on mustalle parempi asema. Mutta sitä olisi pitänyt kokeilla. Tämä oli vähän erikoinen järjestely, tämä kunkku G3-systeemi. Ja nyt mä sain itselleni hyvät paikat. Nyt olisi pitänyt valkeen vissiin yrittää tätä F5. Mutta tuli tämmöinen ja nyt daami F2 jälkeen. Nyt alkaa peli olla todella kiva, koska valkeen aikalla oli jumissa. Tämä oli häviöjohtava virhe. Täältä tullaan ja... Tässä oli ihan mukava laskennut mun emiin. Mä olin aluksi jopa jossain välissä pelaamassa jopa vaan tornia E4, mutta ja näin. Mutta mä tykkäsin tästä tornilla F4, koska nyt hän meni lyömään tuonne, sitä ei saanut syödä, vaan olisi pitänyt pelata vissiin torni E2. Niin voi olla, että mä edes niinku ajatellut tällaista vaihtoehtoa. No on mäkin sitä aikamoinen. Mutta siihen voi pelata sitten tornia fiissä, mutta jos olla matkalla voittoa. No. Olisi toi kyllä pitänyt olla laskea. Tää vaan nyt hävii suoraan. Ihan nätisti häviikin. Torni G4. Katoin kyllä F6 lyöntiä, mutta ei nekään riitä mihinkään. Suuri syy on se, että jos se nyt menee tänne lyömään, niin hän lyö, niin mulla toi shakki. Ja sitten on pakko laittaa tornin väliin, tai siis periaatteessa tornin väliin on pakko laittaa. Mutta sitä tulee H4. Tää oli kiva nähdä tällaiset munemat. Mutta tää nyt vaan hävii. Näin, nyt on melkein pakottava matti tulos kohta. Tuli shakki. F6 olisi myös voinut pelata, mutta mä nyt pelasin näin. Ei huono tämäkään. Ja nyt on tuolla shakkia. Ja koska kukkuaukaksi ei kiinnosta, kun tulee ratsushakki haarukka, niin... Sitten alkeen päätti mennä mattiin. Tuli luovutus, koska jos kunkku lyö H5, niin daami G6 matti. Joo, no ei se nyt ihan kamalaa peli ole. Mä luulin vähän, että pitää olla enemmän huolissaan. Mutta sellaista. Mennään viimeiseen peliin, joka on sitten... miksei se näy? Niin Niin. Okei, tässä vähän välillä, kun ihmettelen, mihin sen hävisi. Sori. Varmaan kohta nyt löytyy. Mikä, miksi se äsken löytyi. Alright. No niin, Janne Salimäki, Timon Vierjoki, kulma. Timon ensi esiintyminen SM Liigassa, tonnittelut siitä. Ja tsemppiä jatkoihin. Kulma pelannut 3 eri joukkueessa tänä vuonna. Mä tällaista Facebookin paljastaa tällaisia salaisuuksia. Skottilaiset. Ja jos tässä valkea haluaa mennä teräviin jatkoihin, niin tämä on se tapa mennä. Ja
Tämä on ihan pelikelpoisesti mustalle, mutta on aika terävää. Tässä on aika hauska semmoinen muunnelma, jos haluaa valkea tasapeli, niin tässä voi... Ei, se ei tässä ollut vielä, sori. Tässä ei vielä ollut, vaan sen jälkeen, kun tulee lähettiä A6, niin nyt jos valkea haluaa tasapelin täällä, saa ne tasapelin täällä, jos sitten tasapelit kiinnostaa. No, tuli H4. Täältä on ihan pelattu Nepomniachtchin myöten. Ja, mutta ei hirveän paljon pelejä kuitenkaan. Tässä tuli enimmäkseen F6 ja pitkää tornitusta, nyt tuli tämmönen shakki, johon sitten ratsu menee väliin. Ja nyt tää oli varmaan vähän virhe. Ratsu F4 olisi voinut kokeilla ja sitten tavallaan lähteä tuolla ratsulla tuonne E6 tuonne vähän blokkailee. Lähti E7, niin tässä on meinaa nyt, jos valkea haluaa, niin voi palata näin. Ja nyt kun uhkaa jotain ratsua ja sotilasta, niin sehän on niinku kaksi uhkausta yhdellä kärpäsellä. No, sen olisi voinut pelata, ei tääkään huono ole. Ja torni tulee täältä kolmosriviä pitkin hauskasti. Mutta ratsu edelleen on kyllä hyvä yritys. Ja nyt mustan nappulat on kyllä aika jumis tuolla kuningatar puolella, että siitä ei pääse oikein mihinkään. Ja nyt on kyllä valkeilla iso etu ennen tuota. Oho, aika yllättävää. Daami C2. Ratsu B6, ratsu E4 ehkä, jos voinut pelata. Niin B4 tuli. Ja nyt tää ei ehkä ole ihan paras. Tää kuitenkin jättää päästään mustan noista pahimmasta kurimuksesta pois. Elikkä sai vaihdettua tuon lähetin tuolta. Pitkä linnoitus on kyllä vähän vaarallista. Lyhyt jos ollut kyllä turvallisempi. Lyhyt kyllä tuntuu vähän hassulta, koska valkea pääsi heti uhkailemaan, mutta siellä ei ole niin vaarallisia uhkauksia kuin kuningatar puolella. Ja nyt tämä olisi voinut olla ratsu B3, varmaan yksi ideasta toi, tai sitten voi olla toi ratsu A5 ehkä yksi ideoista. Riippuu vähän tilanteesta. Torni B1, sekin on ihan ok. Nyt täältä ei nyt musta sano oikein koskaan ottaa omaa peliä käyntiin. Valkea parantelee ja musta tyytyy odottelemaan. Ja odottelu on tässäkin asemassa aika vaarallista. Hieno lähti G5, vaihdetaan tuo hyvä lähetti pois. Ja sitten tullaan ratsulla. Nyt on ratsumatkalla. Ehkä F6 ja, tai jopa D6. Katsotaan. Näin. Mustalla on ongelmana, että ollaan ihan jumissa, vaikka ei ole mitään vähemmän, niin tää on iso etu. Ja tää nyt voittaa, koska jos sen syö, niin sitten daamin lyö tekee haarukan. Ja tää ei oikein auta, koska nyt toi daami oli tärkeä tossa B5, se oli blokkinappulana aika poikkeuksellisen pitkään ja tärkeänä. Nyt tää vaan häviää. Ja daami E4, kaunis siitä uhkaa, alkaa sitten mattiin. Ja nyt tämän voittaa mitä vaan. Mustalla oli nimenomaan painasanalla oli kuningas turvassa, mutta ei ole enää. Kaikki tippuu nätisti. Tämä loppu kyllä tässä menee. Näin. Ja Janne vakuuttavasti voitti pelinsä. Mutta hyvin se Timo taistelit ja ei muuta kuin kohti seuraavia SM-liigan pelejä sinullekin toivotaan. No niin, tässä meni pikkasen liian pitkä tovi, mutta summa summarum lopulta sitten päädyttiin tällaiseen lopputulokseen ottelussa. Eli Matin kyllä voitti Salon 5,5-2,5. Tälle kaudelle on otettu noin puolikkaat käyttöön. Aikaisemmin taas ollut vaan niin kuin 4-1 tai jotain sellaista, mutta 5,5-2,5. Ja Matin kyllä on nyt pinkki paikalla SM-liigassa, tosin pelannut paljon enemmän kuin muut, tai ainakin vähän enemmän kuin muut vähintään. Ja toivottavasti tätä SM-liigaa taas jatkettuu sitten tammikuussa. Toivottavasti jatkuu ja Matikilla pyrkii siihen, että liiga olisi Matikilla osalta ohi helmikuussa. Katsotaan miten menee. Koko ajan näitä siirrellään ja katsotaan. Toivottavasti ikään niin, että osa on lopettunut liiga ja osa pelaa vielä vaikka vuoden päästä. Jees. Kiva kun olitte siellä ja kiva kun jaksoitte tänne asti kattoo ja muistakaa peukuttaa. Mäkin peukutan teitä. Moikka moi kaikille.